No, it was complete surprise. Yeah, I mean, we had some talks, but I don't think it was related to that. So yeah, I was kind of blindsided by it. I'm not gonna lie, but you know, what are you gonna do? Just suck it up and you know, deal with it. But that's all I gotta say about it. Over my career, probably the most embarrassing thing that's been happened to me. So I'm obviously not happy about that, and I think, you know, they know that. But you know, it is what it is. It's done, and now we're back. So just try to focus on playing. If you were in Game 7 and you wanted a guy to make a difference, Patrick Laine was your guy. So it's in him, and we hope to see that tomorrow and in the future. We need him. We absolutely need him. We need his talent. We need his presence. We need his skill level. We need his ability to be a difference maker in the games. We know he can do it. And to me, we're moving forward. Patrick Laine otti koville poppariosastolle joutuminen. Komennusta edelsi kaksi ottelua, joissa Laine penkitettiin kolmannessa erässä takaa jo tilanteessa. Paluuotteluun Laine sai ketjukaverikseen Adam Fantillin ja orastavaa yhteispeliä nähtiin. Kaunis osuma 7-3 voitossa ja 9 ottelun tappioputki poikki. Did you get the response from him that you wanted tonight? 100%. He was a good pro tonight. Played hard. Made some of the right decisions with the puck at times. He had to put the puck behind the defenseman, not trying to make the next play. And that goal was a great pass from Fantilli, but he's driving the net, so he's in the position to score, so I really like this game. Kolumbuksen seuraaja valmennusjohdon mantroissa toistuu työteliäisyys. Ulkopuolelta tulee moitteita nimenomaan työteliäisyyden puutteesta. Identiteetti olisi löydettävä. Tässä iso vastuu on johtavilla pelaajilla. Paradoksaalisesti Patrick Laine ja Johnny Gaudreau vain tunnetaan enemmän vapauksia ottavina taiteilijoina. Columbus Blue Jacketsilla ja Patrick Laineella on ollut siis äärimmäisen hankala kausi. Siellä on tehoja ei ole oikein tullut, aivotärähdystä, pitkät poissaolot ja nyt sitten paluu ton penkityksen jälkeen takaisin kaukaloon. Miltä Mikko Laineen tilanne näyttää? No mielenkiintoinen on joo, että onhan se Laine tässä uran isoimman haasteen äärellä, että jos mä ajattelen Laine pelaajana, että silloin kun se meni Winnipegiin ja tuli NHL, niin se oli niin kuin tosi selkeä se pelaajidentiteetti. Se oli maalintekijä, hyvä YVS, hyökkäyspääpeli, ei osaa puolustaa. Se oli niin kuin tosi selkeä. No nyt sit aika kauas lähetty siitä, että se tuntuu käsittämättömältä, että se kenen on niin selkeä heikkous se puolustuspeli, niin pyytää lisää sitä heikkoutta, eli tämä sentteriksi rupeaminen. Niin mä en itse ymmärrä, että miksi hän haluaa lisää heikkouden kautta arviointia, kun voidaan arvioida sitä vahvuuksia kautta, miten se onnistuu maalinteossa ja hyökkäyspelissä. Et mun mielestä tämä sentterikokeilu on ollut täysin turha. Joo, ei Laine sentteri. Niin kuin sanoit, niin pitää pysyä sinänsä ruodussa, että erinomainen maalintekijä, todella hyvä laukaus, semmoinen sniperi, että tarvii itselleen hyvän peliä tekevän sentteri. Onko se Gaudreau, niin vähän epäilen sitä, mutta se kentän pitää istua kivasti ja Laineen pitää pystyä pelaamaan niillä vahvuuksilla. Ei voi vaatia liikaa, koska Laine ei ole sentteri. Ja totta kai tässä taustalla on loukkaantumista ja muuta. Että päävamman jälkeen on ikinä helppo tulla takaisin. Että sä itse vähän mietit ja sun voi jäädä jonkinnäköisiä pelkotiloja sinne taustalle. Mutta on isossa kuvassa, niin totta kai Laine on hommattu tuonne ihan ykköshevoseksi. Ja jos miettii, että tuli Winnipegistä, missä pystyy olemaan vähän tutkan alla enemmän. Että sulla on enemmän veteraanipelaajia siellä ja sä pystyt olla oma itsesi. Nyt tulee Columbukseen. Ja halutaan ja vaaditaan, että se on se ykköshevonen, niin siinä on ollut ehkä vähän liian iso pala pureksittavaksi. Ja sitten tämän sentterikokeilun kautta, niin varmaan vähän katoaa se oma peli siinä. Ja sitten tullaan näihin penkityksiin, niin siellä on varmasti enemmän taustalla vielä kuin mitä me nähdään noista peleistä. Että siinä on varmaan se ihan, koska hän on liideri, niin kuin on Gaudreaukin ja molempia on vähän kyykytetty joukkueessa, niin mä uskon, että siinä on, tai en usko, vaan epäile, että saattaa olla myöskin tämmöisiä joka päivä arjen toimintatapoja, että miten sä näet esimerkiksi treeneissä, miten sä itse treenaat tai millä tavalla turhautumista näytetään tai miten sä esiinnyt joukkueen edessä, koska sun pitää olla liideri, niin sun pitää kantaa itse myös oikealla tavalla. Kyllä. Joo, tuossa äsken nähtiin ensin Laineen onnistumisia maalien muodossa ja sitten tässä viimeisimpänä nyt käydään sitten läpi sitä, että kuinka hän ei ehkä pääse samalla tavalla sinne hyville laukauspaikalle kuin aikaisemmin. Voiko se olla yksi osa ongelmaa, että hänet osataan myös
pelata paremmin no, pois. No se on niin pulassa, kun se haluaa haukkaa nyt tätä heikkoutta, eli puolustuspelaamista, mitä siitä nyt odotetaan ja vaaditaan, niin ei se pysty enää hyökätä eikä tule paikkoja. Ja kaikki energia menee siihen puolustamiseen. Kun ennen esimerkiksi Winnipegissä valmentaja laittoi aina 5-5 vaihtoehtoja hyökkäyspäähän ja ylivoimaa. Sitä tuettiin näin. No nyt sitten katsotaan, että se hävii kaikki aloitukset ja puolustuspelissä ei kulje. Et se on niinku flipattu ihan, että nyt heikkouksista puhutaan koko ajan. Kun et jos sä osaat jääkiekon vaikeimman taidon, eli maalinteon. Se on todella vaikea. NHL sen takia niille jätkille maksetaan, vaikka ne ei osaisi puolustaa. Että eihän nyt Teemu Selännettäkään kukaan muista, että oli kyllä kokonaisvaltainen pelaaja ja hyvin puolustaa. Ei. Mietitään, että miten hyvin se teki maaleja ja hyökkäyspeliä. Mä ihmettelen kovasti, että miksi hän on itse, koska tämähän ei tullut joukkueelta, vaan miksi hän on itse halunnut lähteä tähän. Mutta miksi valmentajat antaa hänen kokeilla tätä, koska he on itsekin sanonut, että tämä ei ehkä ole se paras mahdollinen? Joo, hei, se, kyllä se pitäisi mieltää jossain vaiheessa poikki, kun näkee, että se ei toimi. Ja se, että Laine itse haluaa enemmän vastuuta olla sentteri, niin joukkuehan tarvii senttereitä. Siellä nyt Bulgererkin joutuu pelaa vähän liian korkealla ketjuissa, että enemmänkin olisi se kolmoskentän moottori siellä. Että joukkue tarvii senttereitä, joo, mutta edelleen niin sulla on tuommoinen täsmäase kuin Laine, niin sitä ei pidä lähteä sekoittamaan hänen peliä ja kääntää sentteriksi. Et ehkä niillä oli isot suunnitelmat sille ja juttelu miehen kanssa itse ja ylpeä kaveri, niin haluaa kertoa, että kyllä mä haluan lisää vastuuta ja kyllä mä ainakin yritän ja pyrin tähän, mutta varmaan nyt on nähty sen verran, että se laiturin tontti on se oikea paikka Laineelle. Joo, mutta sanoisin, että joku toinen laituri NHL, kun on menestyksekkäästi vaihtanut sentteriksi. No ei nyt heti kyllä tule mieleen. Ei ole ketään. Ja sitten siis sentteristä laituriksi. Monihan tulee liigaa, että on niinku pelannut junnuina sentteriksi ja sitten aloitetaan laiturina ja sitten näin. Mutta, tai siis toistepäin, mutta anyway, mä en tiedä ketään, kuka olisi menestyksekkäästi siirtynyt. Koska sulta puuttuu niinku 15 vuoden toistot siis sentteripaikalla, mikä kaikilla muilla on. Joo. Ja se on vielä haastavia pelipaikkoja. Ja sen pään pitää käydä ihan eri tavalla kuin laidoissa, kun sä oot vastuussa siitä puolustuspäästä maalivahdin kanssa, pakkien kanssa, kuinka avataan peliä. Ja laidoilla, niin se on paljon simppelimpää se pelaaminen, niin se on paljon vaadittu, että siirryt laidalta keskelle. Oh. Mun mielestä siis miettii vielä, niin Laineessa ollaan, niin puhutaan ainakin, kun se meni NHL, että on hyvä luistelee. No, onks nyky NHL ja Laine nyt hyvä luistelee? Ei ole semmoinen moderni tyyppi, ei niin. Ole. Et kyllä se on enemmän ehkä iso kaarrosta, niin. Ja kun vauhtiin pääsee, niin sitten löytyy niin. Vauhtiin, mutta sen takia just esimerkiksi sentterin positiossa, kun sun pitää, niin. Pitää pyöriä olla pikkutilas nopea, ja se ei ole ehkä se Laineen juttu. Niin. Mutta Laineen lisäksi myös Johnny Gaudreau on yksi niistä pelaajista, joka ei ole pystynyt sillä omalla supertähtitasollaan suoriutumaan, niin onks Laine ja Gaudreau, niin onks ne oikeat johtajat tolle joukkueelle? Niin. Toi on varmaan aika mielenkiintoinen, kun Gaudreau sainattiin ison rahan, niin kuin Lainekin ajatellaan, että tässä on loistava pelintekijä ja sitten meillä on sniperi. No laitetaan ne yhteen, niin tulos tulee. No ei niillä ole yhtään kemiaa. Ei yhtään. Näyttää, että kundit ei edes halua pelaa kimpas. Et edes YV:llä, missä molemmat on ollut tosi hyviä, niin ne ei löydä toisiaan. Mutta niin kuin sä tiedät, vaikka kaksi hyvää pelaajaa yhteen, niin ne ei välttämättä, ei bondaa, ei tule kemiaa, mutta tässä on just klassikko esimerkki. Et nyt ollaan aika lirissä, kun on parikymmentä miljoonaa näissä ajissa kiinni ja kärkihevoset ei tule toimimaan. Joo, ja Gaudreaun tapauksessa se on mielenkiintoista, että hän on itse valinnut, että hän haluaa olla tuolla ja just tuossa joukkueessa. Hän haluaa olla ehdottomasti tuolla ja varmasti juhli sitä, kun totta kai pääsee Laineen kanssa samaan joukkueeseen. Molemmat näki varmaan etukäteen sen, että meillä tulee homma toimii. Lainehan hehkutti myöskin tätä duoa, että pääsee pelaamaan Gaudreaun kanssa, mutta ei se ole toiminut. Että ei se tarkoita aina, että se paperi näyttää hyvältä, että se toimii käytännössä ja ei se oikein toimi. Ja sitten mitä tulee vielä tuohon coachia, miten näitä pelaajilla on kohdeltu, niin kyllä mä nostan hattua tuolle valmentajalle siinä, että se on selkeästi tullut talon sisään ja sillä on tietyt arvot, tietyt vaatimukset, mitä se haluaa. Jos joku ei niiden mukaan toimi tai pelaa, niin se näyttää sen saman tien. Ja se on tosi hyvä taas joukkueen moraalille. Se tuo kipupisteitä, tämmöisiä kohuja, mutta se kun pitää tuon linjansa, että jokaista koskee samat säännöt, samat arvot, niin ei sitä voi muuta kuin kunnioittaa. Ja pikkuhiljaa se joukkue ostaa sen ja alkaa siitä kehittymään. Pascal Vincentillä on ollut aika vaikeat ja tuuliset ensimmäiset viikot tuossa NHL:n päävalmentajana. Joo, mutta ajatellaan Pascal Vincenttiä. Se oli kahdesti aikaisemminkin ehdolla pääcoachiksi. Ja molemmilla kerroilla päädyttiin sitten ensin Brad Larseni ja sitten Babcocki. No, kaikki tietää Babcocki vähän sekoili, se ei päässyt treenikämpille. No sitten tätä kautta siitä tuli valmentaja. Itse asiassa sitä ei ole kertaakaan valittu siihen. Et se on vähän niin kuin pakosta kekäläinen se minimitti, koska ei sitten voitu kuin tämä kolmatta ottaa tähän kautta. Niin, se on vaikea paikka. Just tämä Babcockin, että varmasti organisaatiossa mietittiin, että mies on muuttanut tapansa ja tullut tähän nykypäivään, mutta ei se ollut. Ja sitä kautta Vincent niin heitettiin kyllä, en mä sano junan alle, mutta tosi haastava paikka. Et ei yleensä valmentajille, niillä on todella kauan aikaa valmistautua ja käydä asioita läpi ja muuta, niin tässä ei ollut kyllä tällä kaverilla niin juuri yhtään aikaa siihen.
Niin, mutta ajattelin, että Kekäläinen on palkannut 3 valmentajaa sinne. Tortorella, sitten Brad Larsen ja sitten Babcockin. No, ehkä Tortorella ihan ok, muut ihan vihkoa. Ja sitten vielä aika mielenkiintoinen, että Jared Bednar, kuka on siis Coloradon valmentaja, puhutaan, että se olisi aina paras valmentaja. Niin kuin yleisesti tällainen on. Mm. No, se oli niiden farmijoukkueen valmentaja silloin, kun Tortorella palkattiin. Voisi jälkiviisaan sanoa, että olisiko kannattanut valita omasta organisaatiosta? Jälkiviisaus on helppoa, mutta kyllä tuossa Bednarin tapauksessa, siinä on päässyt verkon läpi kyllä. Mutta edelleen se on helppo huutaa sitä jälkikäteen, että nyt kun ollaan nähty, mitä Bednar on tehnyt Avalanchessa, niin on samaa mieltä. Varmasti on NHL:n paras valmentaja. On siellä toki kirittäjiä, mutta ainakin yksi parhaista. Niin. Vaikeat vuodet on ollut Kolumbuksella tässä nyt jo vähän pidemmän aikaa ja on odotettu semmoista ehkä nousua pikkuhiljaa ja silti tuntuu, että aina ollaan siellä pohjalla. Niin miten Jarmo Kekäläinen tässä tilanteessa, Mikko? No ennen kauttahan Kekäläinen sanoi, että playereihin pääsy on tavoite. No nyt on mennyt vielä huonommin kuin viime vuonna. Mm. Että ei ole mitään asiaa playereihin ja nyt on käytännössä kausi taputeltu, ettei leitustu jotain ihan käsittämätöntä aikaa. Että en mä sano, 3 valmentajan vaihdosta, se on niin kuin, jos ajatellaan GM tärkein päätös, on varmaan se päävalmentaja. Hmm. Voisiko sanoa? Oh. 3 kertaa se pois aika pipariksi. Sitten vielä Jared Bednarin päästä pois Coloradoa ja nyt vielä noin. Niin yleisesti NHL:s GM saisi lähteä nyt. Vai mitä on tossa mieltä? Joo, ja siis no sitä mieltä, että siellä on uskallettu ottaa riskejä. Et just Brad Larsenin palkkaus, niin totta kai siinä on otettu riskiä. Joskus niitä pitää ottaa. Okei, se ei toiminut kovin hyvin. Sama meni Babcockin kohdalla. Kyllä mä luulen, että se on kautta organisaatio myöskin omistajan kanssa käyty läpi, että halutaan sainaa Babcockin. Se on vapaana ja se voisi tulla meille. Et tiedostettu riskit, mutta ne riskit kapitalisoitu ja niistä tuli todellisuutta. Ja se näyttää silloin todella huonolta, totta kai. Sitten tullaan näihin sainauksiin, että esimerkiksi Kudrow, Laine. Ennen kuin ne on pelannut peliikäs siellä, niin kyllä kaikki riemuitsi niistä ja hehkutti todella paljon sitä, että edelleen paperilla sen pitäisi toimia ja se näytti tosi hyvältä, mutta sitten käytäntö on aina eri asia ja se on vähän semmoista arpapeliä joka tapauksessa. Ja totta kai näihin on investoitu iso määrä rahaa, mutta edelleen silloin kun ne sainattiin, niin näytti tosi hyvältä. Mä en usko, että kukaan kritisoi noita muuveja siihen aikaan. Niin, oli hauskaa katsoa tässä peliä, niin Kadri Laine ja Damon Stevenson istui viiltis penkillä, niin se oli reilu 100 miljoonaa sidottu. Että kyllä siinä varmaan omistajatkin miettii sitten alaspäin, että olisiko se 100 milkkuu sitten voinut käyttää johonkin muualle. Joo, totta kai. Ja edelleen, että noita penkitetään kalliita pelaajia, niin mä näen sen tietyllä tapaa positiivisen. Mä näen se, että se coachilla on hallussa joukkue ja sillä on arvomaailma, mistä se pitää tiukasti kiinni.